Niin on kuulkaa käynyt, että aina joskus unelmista tulee totta. Ja kun ei tapahdu joka päivä, mutta tapahtuu, niin voi veljet, miten sitä osaa arvostaa. Ollaan tultu jälleen tänne salaiseen testipaikkaan. Hieman ripeksiin, mutta se meni jo ohi. Ja tuolla aurinko jo meitä hemmottelee. Ja tämä tässä on minun Stark-varki. Voitteko uskoa? Mäkään en voi oikein uskoa vielä. Tää on täysin säätämättä vielä siis meikäläiselle. Pikkasen voi olla pehmosellainen, mutta muistan kokemuksesta, kun silloin pari vuotta sitten testasin, laitetaan kamera paikalleen, testasin tätä, niin sehän tuntui heti vallan hyvältä silloin, kun mä testasin. Eipä paljon huoleta tuo. Onko kivaa ja alusta kerrankin on sillä lailla, ettei harmita. Kuinka liukasta täällä onkaan. Sitten on hetki, kun on ajanut. Pyörä on ollut vaan koko ajan niin kuin huollossa. Tonga täytyy laittaa mulle vielä mukavampaan paikkaan. Säädetään tonga sellainen kivaksi. Tossa. Sitten kiinni. Katsokaa muuten tällaiset hienot Kamasan työkalut tuli mukana. Voi valjet. Ja tosta. No. Ja täällä. Sama. Voi että. Voi ettien että. Ettien että. Huomasin, että siellä on muuten... Onko siellä oikeasti jopa pakki? Katsotaan tätä. Sitten jos tossa on... On. Tässä on pakki. Ei pakkikaan puutu. Voi että. No. Nyt tuntuu tonga paremmalta. Kerrankin heti niinku rakastuu niinku täysin alustaan. Se vaan toimii yhteistyössä sun kanssa. Että voi olla hyvin suunniteltu pyörä. Ei tätä turhaan kehuta. Se vaan toimii. Vähän oksia varastella täällä. Sitten pannaan pyllypenssiin, kun on liukas kallio. Kuinka liukas se onkaan? Noin liukas. Aivan niinku semmonen sammaleen kyllästämä.
Ei ihan viitti juoksia päin ajaa. Perkasi. Kolmiseppaa siis käytössä. Yeah. Nyt on menemisen meininki. Ei sanois melkein menemisen ja tulemisen meininki. Eikä mitään tarvetta 40 hevosvoimalle. Näin niinku honeymoon. Näin niinku honeymoon. Wow. Nyt on kyllä vetää sanattomaksi. En oo koskaan ajanut millään näin hienolla vehkeellä, paitsi silloin kun testasin tätä pari vuotta sitten. Voi veljet. Mä oon ihan sanaton ja se vaatii paljon, että turkkinen menee sanattomaksi. Sikäli kun johonkin laitteeseen voi tulla, no jos nyt ei liioitella rakastumissanalla, niin sanotaan, että hyvä kiintymys niin kuin nopeasti. Tämä Starkki ja minä, meidät oli aina tarkoitettu toisille. Aina! Ja throttle-kurve on kyllä Starkin niin hyvin säätämä. Mennään kattoo vähän vaikeampaa nyt. Noniin. Syksy saa, mutta saakoon minäkin saan riemuita. Rillit vetää huurua, kun läski täällä huuraa. Hengästyy niin, ettei osaa enää puhua. Tää kesä meni niin, että ainakin 10 tuntia laittoa ja maks 1 tunti ajoa sen kaken kanssa. Ja siitä tuli ehkä vähän paha mieli, mutta se on pyyhitty pois. Aurinko on ruvennut paistamaan niin kuin nyt sateen jälkeen. Koittaa auringon säteet, toi miten ne silmiäni hivelee, mutta ei niin paljon kuin tää Starkki hivelee mun poikuuden tuntoja. No niin, lässytykset sikseen. Ja sitten vaan. Pysyy liikkeessä, niin rillikkään ei mene huuruun. Ja tässä on semmonen, mistä pitää sitten mennä vauhdilla. NY. Se oli too easy 30 hevosvoimalla. Se oli niinku...
tutkitaan vähän Starkin etenemismahdollisuuksia. Tosta en tiedä. Senhän tietää kun kokeilee. Noniin. Pääsin. Olin vähän liiankin varovainen. Uuden kanssa tietysti vähän niinku olevinaan jännittelee. Mut se, että miten nopeasti tää vehje istuu niinku jalkojen väliin, niin se kertoo vaan tämän laitteen loistavasta suunnittelusta. Ei moitteen sijaan niinku tehoista, jarruista, fiiliksestä, alustasta. Ja huomakkaa, mulla on siis MX 1.0 versio. MX 1.0. Olisiko tää nyt 24 vuotta? Sitten sitä riponen puu. Wow! Mä oon ihan kaikki 14% käyttänyt tässä akkua nyt rällänneessä, kun on rällännyt. Niin ei olla energiasuhteellinen auto. Voi mennä terävän kiven päältä. Vitsi kun vetää ukon hapoille odottelta, niin vaikka on ketterä laite, niin onhan tää nyt kuitenkin isompi. Ja ajotunteja ei ole nyt tarpeeksi takana. Voisi niinku ajaa rennosti. Regen on mulla, missähän se olisi, 20-30 pinnaa. Onkohan se hyvä? Aika hyvin se jarruttaa nykki. Vesitauko. Muistan, kun
olisiko vuotta 2018. Joo. Sain pitkästä aikaa moottoripyörän. Sitä ennen oli pitkä kausi. Perhe oli siinä niin kuin ruuhkavuosissa. Vaimo oli vähän rikki, lapset oli ihan pieniä. Finanssipuoli oli ihan pieni. Ei ollut varaa eikä aikaa kumpaakaan mennä tai ostaa minkäännäköistä moottoripyörää. Ja sitten kun mä sain siihen mahdollisuuden ja vaimo sanoi, että hankin vaan, se on sulle niin tärkeä. Vanhan 640 armeijan kotarin ostin ja sillä ajelin sitten hiekkateitä ja mettäteitä. Ja ensimmäisellä lenkillä muistan, kun istuin puupinon päälle, niin pääsi itku. Semmoinen pieni onnen itku pääsi. Kiitteli taivaan isää siinä, että kyllä mä tätä niin kovasti arvostan. Pääsee mettään ja vähän polttaa energiaa ja sitten myös olemaan hiljaisuudessa. Ja nyt ollaan aika lähelle sitä pistettä, etteikö tirahtaisi suolainen H2O tuolta kulmasta. Melkein. Sisäisesti minä itken onnesta kyllä jo valmiiksi. Kiitollinen olo. Arvostan. Ymmärtäjät ymmärtää. Jotkut on vaan syntynyt moottoripyöräihmisiksi. Ehkä entisajan hevosmiehet oli samaa rotua. Kuka tietää? No pitääkö sitä vähän kokeilla? Onko siellä vielä akkua? On. Tehot täysin. No jopa se oli jotakin. Siinä se otti sana niin, että soi. Sitten kokeilemme 40 hevosvoimalla. Se 40 on vielä semmonen niinku jokseenkin hallittava. Mutta tää... Uskomaton! Uskomaton! Ja sitten kokeillaan 30 hevosvoimalla. Sitä uskaltaa ajaa. Todellakin näissä moodeissa on eroa. Sitten kokeillaan 20 hevosvoimalla vähän alamäkeen. Ja nopeasti pysähtyy kyllä. No sit kokeillaan 15 hevosvoimalla. Joo. Voi kaverin antaa kokeilla 15 hevosvoimalla, eikä se vedä itseensä ensimmäisen puuhun.
Kokeillaan vähän Mirjalla sitä hevosvoimalla, niin kyllä on. Wow. Ja hyvä tässä kävelytyksessä on se, että se niinku pysyy paikallaan moottorijarrulla. Ei sanat riitä kuvaamaan sitä, miten upea tuo laite on. Miten paljon mulla on räkää viiksissä. Ja miten hyvältä tämä kaikki tuntuu. En tiedä välittyykö kameralle, mutta joskus tuntuu sitä, että jotain asiaa hehkutetaan vähän liikaa. Tota vehjettä ei ole kyllä nyt hehkutettu liikaa. Katsokaa nyt. Tunnin verran mä kerkin sillä räppäämään. 75 pinnaa oli kun lähdin, niin 29 pinnaa meni. Ja siinä oli vehmeitä hiekkaa ja vähän ylämäkeä ja sutimista ja kaiken näköistä rässimistä. Ei todellakaan paha. Ei todellakaan paha. Kyllä ukosta loppuu akku ennen kuin tästä vehkeestä. Kun 100 pinnaa on akkua, niin sillä ajaa aika hyvällisen tovin. Ei tarvi vara-akkuja, ainakaan tämmönen harrastelija-amatööri. Approved.